Tervehdys kaikille. Tosi hauska olla taas puhumassa RAI-väelle. Ja nyt ehkä erityisesti, kun näin juhlavaa vuotta vietetään, en näe teitä kaikkia. Se tässä pikkuisen harmittaa. Mutta tiedän, että siellä on paljon väkeä. Harriet asetti pelikenttää puheenvuorossaan. Tiina kuvasi, millä tavalla se sitten tehdään siinä varsinaisessa työssä. Ja minä tässä puheenvuorossa pikkusen avaan lisää sitä, mitä sitten, kun lähdetään viemään sitä RAI-arviointia sinne käytäntöön, hoitamisen, kuntoutumisen käytäntöön. Ja ensimmäinen haastehan on oikeastaan tämä, että kuinka paljon me suhtaudumme meidän asiakkaisiin fatalistisesti, että eihän siitä mitään tule kuitenkaan. Eli kuka voi kuntoutua? Ja tiedetään, että aika monet iäkkäätkin ihmiset voivat kuntoutua joko siinä tilanteessa, kun heidän tilanteensa on ollut tilapäisesti heikentynyt toipumista. Tämä tuli esiin niissä Harrietin dioissa. Jos jollakulla on epävakaa tila, se saattaa vakiintua ja niin ollen parantua sitten toimintakyky. Jos jollekulle löytyy selvä selitys, miksi hänen tilansa on huono, niin sillehän saattaa löytyä oikea hoito. Eli kuntoutumisen pohjana onkin silloin ollut hyvä lääketieteellinen lähestyminen ja parempi ymmärrys. Kuntoutumista on myös se, jos henkilön elinympäristö, fyysinen ympäristö tai vaikkapa vaatteet muuttuu helpommaksi. Silloin toiminta on helpompaa. Tai sosiaalinen ympäristö muuttuu sellaiseksi, että se paremmin tukee ja houkuttelee toimimaan. Ja sitten on tietysti se aivan tavoitteellinen kuntoutustoiminta, joka voi edistää sitä kuntoutumista. Ja ennen kuin henkilöstä tiedetään perusteellisesti, että mikä hänen tilanteensa on, ei voi tietää, että olisiko jokin näistä mahdollisista keinoista käytettävissä. Se toinen kääntöpuoli siitä on, että meidän asiakkaat on osa heistä hyvinkin vaikeasti vaurioituneita ja heidän on oikeasti vaikea kuntoutua. Ensimmäinen tämmöinen oletus, että kaikki pitkäaikaisessa ympärivuorokautisessa hoidossa olevat on sellaisia, joilla ei enää ole kuntoutumisen mahdollisuuksia. Tämmöinen ennakkoasenne on aika monilla ja etenkin ehkä aika monilla sellaisilla, jotka ei ole tässä työssä itse mukana, jollaisia on muuten. Me kohdataan niitä jatkuvasti. Meidän asiakkaiden läheiset helposti on sellaisia, jotka ei oikein tajuakaan, että kuntoutumisen mahdollisuuksia on. Hyvin vaikea muistisairaus ehdottomasti vaikeuttaa sitä kuntoutumista, samoin kuin se, että ollaan elämässä ihan loppumetreillä tai viimeisillä kierroksilla. Silloin voi sanoa, että voi olla jopa epäeettistä pyrkiä kuntoutumaan. Tai kun elimistön voimavarat on kadonneet jo niin pitkälle, että ollaan haurauden loppuvaiheissa. Myöskin on vaikea kuntoutua, jos ei tiedetä, mistä tämä johtuu, tämä toimintakyvyn heikkeneminen. Jos suhtaudumme asiakkaaseen vain, että hänhän nyt on vain vanha. Ja on vaikea kuntoutua, jos ei löydy tukea sille kuntoutumiselle ympäristöstä, ammattihenkilöistä tai sitten sieltä omasta mielestä. Mutta se oletus pitäisi olla, ihan niin kuin Tiinan esityksessä oikeastaan kuulsi läpi, että se oletuksen pitää olla, että aina voi löytyä jotakin, jonka kanssa tehdään. Ja sen takia kattava kartoitus, RAI-arvioinnin kokonaisuus, niin kuin Harriet tuossa sanoi, se nimenomaan kartoittaa voimavaroja, mitä olisi käytettävissä tämän ihmisen hyväksi. Ja osallisuus, tämä tuli esiin, yhdessä henkilön itsensä kanssa, yhdessä hänen läheistensä kanssa,
millä tavalla teidän silmissä olisi mahdollista parantaa tätä elämää. Mutta sitten mikä siellä on se olennaisen hahmottaminen, se usein ei ole suoraan sen ihmisen itsensä oivallettavaa, vaan siinä tarvitaan ammatillista tietämystä. Ja ehkä usein nimenomaan moniammatillista tietämystä, jotta nähdään se muutoksen mahdollisuus, joka ei ole ilmeinen. Ja sitten kun se muutoksen mahdollisuus on havaittu, niin siihen pitää tarttua, mutta jos tunnistetaan, että nyt on ylivoimaisia esteitä, niin se oikeastaan tarkoittaa, että silloin siirrytään palliatiiviselle hoitolinjalle ja ratkaistaankin oireisuuden hoitoa, eikä sitä kuntoutumisen tavoitteita. Mutta sitten kun ollaan lähdössä todella tekemään työtä kuntoutumisen edistämiseksi, niin se tavoitteet etsitään yhdessä henkilön kanssa, löydetään keinot, jolla voisi auttaa, ja sitten se ihan olennainen, tehdään seurantaa. Saavutettiinko jotakin? Seurataan 3 viikon kuluttua, 3 kuukauden kuluttua, seuraavassa raaja-arvioinnissa esimerkiksi 6 kuukauden kuluttua, muuttuiko jokin? Sitten tiedetään, olemmeko oikealla reitillä. No, mikä viittaisi siihen, että mikä tieto raaja-arvioinnissa viittaisi siihen, että henkilöllä on kuntoutumisen mahdollisuuksia? Ensimmäinen asia on, että oikeastaan jokainen uusi asiakas on potentiaalinen kuntoutuja, koska silloin hänen tilanteensa on muuttunut ja silloin on jotakin, mihin tarttua. Jos henkilö itse tai hänen läheisensä tai hänen hoitajansa uskoo, tajuaa, että tässä on mahdollisuus kuntoutua, silloin useimmiten on mahdollisuus kuntoutua. Jos henkilöllä on itse ilmaistuja tavoitteita, niitä kohti pyrkimällä, olisi mahdollista kuntoutua. Kuntoutumisen voimavarat mittariin viittasi Tiinakin tuossa esityksessä. Jos edellisestä arvioinnista tähän arviointiin on tapahtunut muutos, se on signaali siitä, että ahaa, jotakin muutosta on käynnissä, siis jotakin voidaan tehdä. Ja tämä pätee, tämä logiikka oikeastaan riippumatta siitä, oliko se muutos heikentyminen vai koheneminen. Jos se on koheneminen, silloin koheneminen saattaa jatkua. Jos se on heikentyminen, niin sehän on tilanne, joka saattaisi korjaantua. Sitten taas, jos RAI-arvioinnissa jokin osa-alue on erityisen hyvä tai erityisen huono, se viittaa siihen, että voimavaroja on. Ja niin kuin äsken oli, jos jokin diagnoosi on epäselvä, no sen selvittäminen saattaisi auttaa asiaa. Tai jos lääkitys on kovin epäselvä, monimutkainen, kummallinen, niin siinä saattaa olla korjaamisen mahdollisuuksia. Tällaisia vinkkejä, mikä olisi kuntoutumisen mahdollisuutta. Ja sitten vastaavasti, mikä olisi heikko kuntoutumisen mahdollisuus, jos kognition häiriö, siis CPS-mittari, on kovin korkea, 5 tai 6, niin silloin kognitiivisia voimavaroja on aika vähän. Jos ADL-toimintakykyä on hyvin vähän jäljellä, hierarkkinen ADL 5-6, siihen voi olla vaikea puuttua, ja vastaavasti, jos terveyden epävakaus on hyvinkin korkea, niin silloin siinä elimistön voimavaroja saattaa olla hyvin vähän jäljellä. Ja sitten katsotaan, miltä ne numerot näyttää vertailutiedon valossa. Ja tätä esitystä varten minä olen etsinyt vuoden 2018-2019 aikana raaja-arvioituja uusia kotihoidon asiakkaita, joilla ei ollut noita äsken mainittuja kuntoutumisen esteitä, ja katsonut sen ensimmäisen arvioinnin ja toisen arvioinnin välistä asiaa, mikäs muuttui. Paraniko IADL-kyvyt? Paraniko ADL-pitkä mittari? Ja kävikö niin, että henkilön kotihoito päättyi siihen, että hän jatkaa kotona ilman palveluja? Kaikki on kuntoutumista. Ja sitä verrataan siihen, että vaikuttaako se jotakin, minkälainen se tiimin toimintatapa on, minkälaisia asioita tehdään siinä toimintayksikössä, jossa ollaan. Ja siihen mä käytän hyväkseni palauteraportin tiivistettä, jossa näkyy sijoituskymmenykset kuntoutumisen indikaattoreilla näillä 5
kuntoutususko, kuinka monella prosentilla siinä yksikössä uskotaan, että henkilöllä vielä voisi olla kuntoutumisen mahdollisuuksia, kuinka moni prosenttia yksikön asiakkaista on saanut myös kuntoutustyöntekijöiden apua, kuinka monella on jokin hoidon tavoite saavutettu, kuinka monella on, ei nyt sillä kertaa ei ollut, kuinka monella on saavutettu se kuntoutumistulos, vaan päinvastoin siellä RAI-indikaattoreissa on, kuinka monella on huonontunut ADL, ja sitten mitä vähemmän niitä on, niin sitä parempi indikaattorilukema tässä on. Ja tietysti jos liikkumisapuvälineitä ei ole, niin se viittaa siihen, että ei olla kovin aktiivisia hakemaan sitä kuntoutumisen mahdollisuuksia. Ja jaetaan nämä huippuihin, joilla ainakin 3 laatusijoitusta kuuluu parhaimpaan 40%, heikkoihin yksiköihin, joilla taas ollaan heikoimmassa ainakin 3 näistä yksiköistä, ja sitten on keskivertoyksiköt, jotka on kaikki muut. Ja tässä on kuvio siitä, 3 esimerkkiyksikköä sattuvat olemaan Attendon yksikkö, Espoon keskuksen yksikkö ja Kajaanin kotihoito. Kajaanilaiset pääsi tuohon huippuyksikköihin, koska heillä on 4 noista yksiköstä, noista mittarista ollaan siellä paremmassa päässä. Espoolaiset on vähän siellä keskivaiheilla ja attendolaiset tässä yksikössä joutuivat sinne heikoimpaan 3. Ja vastaavasti teidän jokainen yksikkö saa jonkinnäköisen hämähäkkikuvion tässä ja tietää, mihin ryhmään kuuluisitte. Ja näistä 16 000 kotihoidon uudesta asiakkaasta jokin näistä ADL:n paranemisesta, IADL:n paranemisesta tai kotiutumisesta jokin onnistui 30%. Ei vähän. Ja vaikuttiko se, minkälaisessa yksikössä tämä tapahtui? Niissä yksiköissä, jotka kuului siihen heikoimpaan 3, tämä onnistuminen onnistui noin 27%. Keskiverto tietenkin se lähellä sitä 30%, ja huippuyksiköissä, joissa kuntoutumisen aktiivisuus oli suurta, siis kuntoutukseen liittyvien toimintojen aktiivisuus oli suurta, niin myöskin se kuntoutuksen onnistuminen oli paljon yleisempää, eli yli 35%. Joten yhteisellä työllä voi edetä kohti kuntoutusta. Kaiken perustana on siellä se hyvä perustyö, asiakkaan ja läheisten osallisuus, ratkaisuhakuinen ammatillisuus ja sen kaiken toiminnan järjestelmällisyys, jolla tehdään sitä asiaa, joka johtaa sitten siihen hyvään kuntoutumisen prosessiin. Se yhteinen työ tarkoittaa myös sitä, että sinä, hyväkin ammattihenkilö, joka teet sitä yhden asiakkaan kanssa työtä, vaikka tekisit sitä yhdessä hänen asiakkaansa, läheistensä kanssa ratkaisuhakuisesti järjestelmällisesti, et siä tiedä kaikkea. Täytyy puhua tiimin kesken, löytää ratkaisuja. Lääkärit täytyy saada mukaan ja kuntoutusammattihenkilöt täytyy saada mukaan siihen keskusteluun, jotta ne ratkaisut löytyy. Ja sitten seuranta tarvitaan. Eli ne tavoitteet, jotka itse asetat, tai ennen kaikkea ne tavoitteet, jotka asiakas on asettanut, ne pitää ottaa tosissaan ja mennä kohti sitä ratkaisua. Siinä oli minun esityksessä. Kiitos Matti. Sä toi tosi hyvin esille tuossa esityksessä tämän seurannan merkityksen, että ei riitä, että tehdään se asiakkaalle se arviointi ja palveluhoitosuunnitelma, koska siinä kyllä tuodaan niitä asioita, mitä pitäisi niin kuin päästä johonkin, mutta tämä seurannan merkitys. Mutta täällä on nyt tosi hyvin tullut nyt keskustelua, että mä poimin täältä. Ootas nyt, kun mä löytäisin. Täällä on ihan yksi kysymys, mutta mä ensin otan tästä tavoitteesta. Tämä herisytti vähän nyt keskustelua, että kotihoidon asiakkaat ei osaa sanoa itse itselleen tavoitteita, kun vain saisi olla kotona. Ei yleensä tule muita. Tarvitsee miltei aina johdattelua? Hyvä haaste. Ja ensinnäkin se kertoo ehkä sitä, että itse asiassa aika moni teistä on osannut johdatella, koska kun me katsotaan noita vastauksia, miten paljon
asiakkaat on itse ilmaissut tavoitteita ja minkälaisia tavoitteita on ilmaissut. Kyllä siellä aika paljon ja aika rikasta tavoitteen asetantaa löytyy. Että hyvää työtä olette tehneet. Ja minä olen sitä mieltä, että se johdattelu, semmoinen taitava ammatillinen johdattelu kohti sitä konkreettisia tavoitteita, se on sitä kuntouttamisen ammattitaitoa. Se on sitä hyvää perustyön ammattitaitoa, että ei oteta sitä henkilön omaa, ehkä mahdollisesti jo luovuttanutta ensimmäistä mielikuvaa ihan sellaisenaan, vaan käydään sitä keskustelua ja herutetaan esiin niitä voimavaroja, joita hän ei ehkä itse edes huomaa, että hänellä on. Ja sama tietysti koskee siihen, että otetaan mukaan se läheinen. Et näin se menee. Tämä on yksi syy, minkä takia tässä suomalaisissa RAI-välineissä tämä henkilön itsensä ilmaisemat tavoitteet on ajateltu, että ne kysytään paitsi siinä arvioinnin alussa, niin kuin InterRAI-välineistössä, niin uudelleen sitten lopussa, kun on käyty tämä koko keskustelu siitä, että mihin kannattaisi ehkä käydä kiinni. Täällä on vähän samantyyppinen kommentti, mitä sä toit tuossa äsken esille, että kun vain saisin olla kotona, on hyvä tavoite, voi esittää jatkokysymykset, että mikä voisi auttaa tämän tavoitteen saavuttamisessa. Juuri näin. Ja sitten, että usein ikääntyneelle jo sana tavoite on vaikea, että voi mieluummin kysyä, että mikä on tärkeää. Jälleen oikein. Kysymys on kielestä. Lomakkeelle kirjoitettu yksi muoto sille samalle asialle ei ehkä yhdelle toiselle henkilölle ollenkaan osu jäseneen. Meidän täytyy osata puhua jokaiselle ihmiselle heidän omalla kielellään. Ja täällä on vielä tämmöinen, että asiakkaan oma tavoite on oma tavoite. Ammattilaiset voivat luoda pienempiä tavoitteita, joilla päästään kohti asiakkaan omaa tavoitetta. No, juuri näin. Mutta sitten mulla on täällä semmoinen välinekysymys. Kuntoutumisen voimavaramittari puuttuu uudesta InterRAI HC:sta. Onko tulossa takaisin? Tällä seisomalla ei voi sanoa sellaisenaan, se saattaa olla, että onnistutaan. Joo. Katsotaan vielä, pysyvä ammatti vielä siinä, niin tämmöinen kalluppi otetaan vielä tässä, että siinä on väittämä, että asiakkaan kuntoutumismahdollisuutta on helppo arvioida. Ja katsotaan, miltä se niin kuin näyttää. Joo. Sanotaan, mutta itse asiassa mä jatkan tuosta äskeisestä. Se juttuhan on niin, että tämä kuntoutumisen potentiaali tai siis se kuntoutumisvoimavaramittari, joka on perustuu Pia Vähäkankaan tutkimustyöhön, sehän ei ole InterRAI-mittari. Sehän ei ole niin kuin InterRAI-hyväksytty mittari ja silloin sitä ei niin kuin ole silleen oletusarvoisesti siinä InterRAI-välineissä, että sitten se täytyy rakentaa täällä Suomessa erikseen. Siis asiakkaan kuntoutumismahdollisuuksia on helppo arvioida. No nyt vielä aika pieni joukko, mutta kyllä aika ylivoimaisesti enemmistö tai näistä vastanneista on joko täysin tai jokseenkin samaa mieltä tästä asiasta. Tuo jakauma voi tuossa hieman muuttua, kun vastaajia kertyy lisää, mutta yleisvaikutelma on aika selvä. Joo. Ja jos ja kun se siis on kohtuullisen helppo arvioida, niin sitten ihan niin kuin Harriet sanoo, että jos näet jotakin, niin se tarkoittaa, että teet jotakin.